Morjesta. Saanko esitellä itseni? Oskari, Mustang-tiimin uusi tubettaja. Mä oon tänään läpässyt vaativimman grillauskokeen. Se on vähän sama kuin karateka siirtyy ruskealta mustalle, niin mä oon tänään saavuttanut grillauksessa Mustang-vyön, jonka kunniaksi mä oon päättänyt palkita itteni uusilla pihakalusteilla. Käydään tsekkaa, onko kuorma jo pihalla. Ja hei, paan megahertsit kondikseen, tuntosarvet törölle. Sä tuut näkee täällä kanavalla ihan uskomattomia vinkkejä ja videoita. Sä tuut näkee Mustang-miehen seikkailua erilaisissa ympäristöissä. Täällähän tää odottaakin jo. Ai että. Tää on vähän kuin täräyttäis pikkupoikana karkkikauppaa. Morjes! Moro! Mitä äijä? Ja mitä on toi sulle? Pihakalusteet. Jotain kivaa. Kurketaan mitä kyydissä. Ei muuta kuin hiihoi ja kattelemaan. Täällähän on ihan kivan näköistä panosta. Nää näköjään tullut ihan oikeisiin osoitteisiinkin. Ei muuta kuin hei, oikeesti nyt kanava tsekkaukseen. Mä lähden avaa kaasuhanat, heittää tulta hiilille ja laittaa homma kondikseen. Palataan, moi!